Kankaanpäin Maira pitkästä matkasta täällä. Lähdittekö eilen vai tänään? Eilen lähdettiin. Joo, pitkä matka. Se on tosiasia. Itsekin olen sen joskus kokenut. Tomi Niskanen, ensimmäinen kysymys. Aika karmea lista puuttuu pelaajia. Voitko kertoa vähän, että missä nämä kaverit ovat? Tai mikä aiheuttaa pois, että varmaan loukkaantumista ne on. No joo, loukkaantumista. Ollut kyllä äärettömän huono tuuri tälle tässä alkukaudesta, mutta turhan tämä on surkutella, että miehiä on pois ja tietysti niin kuin pitäisi peliä saa silti aikaa, niin kun miehiä on pois. Kyllä tänään niin kuin tuo, oltiin huolella valmistautu ja mun mielestä oli erittäin hyvä fiilis tuossa ennen peliä ja sitten alkuverrattuissa vielä vaihtui sitten. Kyllä ei pystynyt pelaamaan ja Lankkinen ulkokentälle ja Soketo taakse, niin kyllä se niin kuin, vaan jollakin tavalla niin kuin vaikutti ehdottomasti meidän ulkopeliin. Ja pelattiin ulkopelisti, niin varmaan 6 vuoroa ihan, tai 5-6 vuoroa, mitä jossakin pitäisi kaikissa vuoroissa, niin ihan hyvin, mutta isoja virheitä koko ajan, pallon lipsu ja näin, ei tuommoisia virhemääriä, niin ei kestä niin kuin ulkopeliin missä nimessä, mutta sitten on sanottava myös, että kyllä me pelattiin äärettömän surkeissa ja peliin, että sitä ei voi kieltäminen käydä, että siitä 8-3 tilannetta ja melkein joka vuoro alkuun paloon. Kyllä siinä, niin kuin, se oli surkkeita tänään, että eipä tulla, vaikka olisi, no, jos olisi nollat pietty, niin olisi voitti tullut. Yksi harhalla, niin se kuvastaa niin tämän päivän meidän esitykseen, että ei niin kuin millään tavalla saatu peliä tänne kyllä käyntiä. Voitko kertoa esimerkiksi Latvalan kohtalo? Latvala Jukka on nyt pari, tai mitä se nyt on tuossa pois, että todennäköisesti tiistaina on pelikuntoinen. Entä Hylkinen? En osaa sanoa vielä, että mikä on tilanne, että pelaako ulkona vai jokerina ja sitten Siltlan tilanne, että koska tulee takaisin. Katsotaan koska tulee. En varmasti lauantaina niin todennäköisesti aika lailla tällä miehistöllä mennä. Ja usko ja ollaan myös pelata, että on ihan toista luokkaa. Se on ihan sama, vaikka ajan kylätä 12 kaveria. Sitten usko kuitenkin siihen, että pelata osataan. Eli menette päivä kerrallaan. Mennään päivä kerrallaan. Selvä. No sitten Tomi Heinikainen. Ihan semmoinen kysymys, että muistan sinut kyllä pitkältä ajalta sitä Mäntyharjultakin ja siitä pitää olla pitkä aika kyllä ehdottomasti. Minä olen niin vanha ukko, minä olen syntynyt jaksot vaan edelleen. Niin kaiko tässä itsekin on vanha, jos tuolla siellä puhut. Ei, mutta siinä olet nuorena aloittanut. No joo, mikä vanha tällä hetkellä. Mutta kuitenkin jaksot vaan punnerita. No ei tässä mitään, polttelen niitä nuoria, milloin ne tulee sanomaan, että ne pois. Joo, paikat on kunnossa. On ihan yleensä kunnossa. Joo. Mikä se parempaa? Se on nimenomaan kohottava merkki tähän, että jaksaa pelata tuosta ihan ja pelaa vielä hyvin kanssa lisäksi. Samilta kysyin, olitteko asettomia? Tässä vähän perinjohtaja. No sisäpelissä varmasti, mutta kahdessa vuorossa kukin teki juoksut. No, lukemat on rumat kuitenkin, mutta en tiedä, oltiinko me huoneesta tai lumeutta. Joo, selvä. Hyvä, mennään eteenpäin. Sitten kotijoukkue, Kiteen pallo, tärkeät pinnat varmasti voitavan jo itsekin ajatella näin. Sen Joensuun esityksen jälkeen varsinkin niin näytti ihan erilaista joukkueelta. Esku, mikä se sytyttää sitten, että pari yötä nukutaan ja kaikki on tosi? No ei, varmasti Joensuussa on meillä kokenut kaarti petti. Lukuun ottamatta Laukkasta täysin ja sehän on ihan selvä tässä, että heijähän on niin kuin joka joukkuessa, niin siellä on tietyt miehet, joiden on se peli tehtävä ja ratkottava ja näin. Ja sitten nuorempi kaarti, tai se nyt tietysti aina iästä kiinni, mutta vähän roolista, niin tulee siellä perässä, että ei ne niitä pelejä ratko, jos tämä vastuukaarti pettää. Ja pojat petti viimeksi pahasti ja se nyt on ihan selvä ilman sen kummempia kukuluuruun juttuja, että ne parantaa ja se vaan, että miten paljon, niin
se on aina vähän tietysti arvotus, mutta nyt tietysti ihan jo tuosta kun katselee näitä tilastojakin, niin tuota, kyllähän pojat teki tasaisen hyvää työtä ja Toni tietysti siellä sai sitten lyönnin todella hyvin kohilleen. Et tuota, kokeneempien ykköskärin miesten tason nostohan tuossa oli avainkysymys ja ulkopelihan oli hyvä, että jäi mieleen Myyrläisen pompusta tapot ja et siinä oli niinku meininkiä nyt. Että, siitä on puhuttu ja sitä on reenattukin ja tota, se toimi hyvin. Joo, tuota, kyllä kaikki tuo, mitä nyt jokainen tulee, että kentällä oli, että lähetelmä tapahtui. Tänään siinä niin tapahtui semmoinen todella, myöskin semmoinen pelin iloisuus tuli esiin ihan eri tavalla kuin siellä johdossa. Oli katsomassa ja hyvä vikasana miehen, niin tuntui erittäin pahalta. Mutta heti kun löytyy vai jostakin sitten? Mitä tästä kysymys, että mistä se löytyy? No ei, onnistumisista se tulee. Eihän sehän on ihan selvä juttu, että se tulee sitten. Kyllähän se varmaan niin kuin se tässä tapauksessa nyt sattuu olemaan Joensuun peli, että se on joskus voi olla joku muu. Että siellä kun pelissä kun menee huonosti, niin se aina seuraavaan peliin pistää tuota eri tavalla keskittymään ja ei ole minkäännäköistä tyytyväisyyttä. Ja siinä tehdään niin kuin pienet asiat jo ennakkoon ja keskittymisessä ja sitten suorituksessa, niin ollaan vähän varpaillaan, niin se kyllä se yleensä tuo paremman tuloksen, että kyllähän liika tyytyväisyys tappaa hommaa aina, että siinäkin sekin on semmoinen, että jos on paljon voittoputkessa ja tai yksilötasolla tulee paljon onnistumisia, niin siinähän se kaveri mitataan, että se pystyy, ammattimies pystyy illasta toiseen olemaan kovalla tasolla ja tekemään ne perusjutut ja aina ei tietenkään ihan täysin onnistu, mutta se jaksaa sitä hommaa tehdä ja kyllä se niin kuin, siinä mielessä meillä on ollut vähän ongelmia, että semmoinen tietty tasaisuus on puuttunut, että tässähän nyt oli kuitenkin, niin vaikka tehtiin yhdessä vuorossa per jakson nuo juoksut, mutta olihan siellä nyt ainakin ensimmäisellä jaksolla, niin sehän pyöri niin kuin kuitenkin, että siellä oli eväitä paljon useampaa, että se oli vähän pienestä kiinni, että pikkasen ei niin hyviä osumia palloa ja vähän oli huonoa tuuriikin sitten tai vastustajan loistavia ulkopelisuorituksia, että sieltä olisi tullut enemmänkin niitä juoksuja, mutta se nyt ei ollut pelkästään nyt yhden vuoron peliä kuitenkaan, vaikka juoksut siihen jäi. Mutta pinnoihin täytyy tyhjää. Enempää ei voi saada. Joo. Kyllä ihan tuota. No sitten, Toni Laakso. Sanoin tuolla kentällä ihan uskallisena julkisesti tässä, että pitää tämmöisiä ottelun lähentyä ja kyllä ihan lukkarissa nimi on Toni ilman muuta, mutta alkaa epäilyttää, että mikähän suku. Varmaan oman peli on tyhjää. No kyllähän se tänään kulki. Mutta toisaalta tuossa roolissa niin pitää kulkeakin, että jos se ei kule, niin käy kuin Joensuus. Hävitte yksinkertaisesti. Pitää nopeasti puukua, ei tiikota niin paljon. Joo. Mutta tällä hetkellä niin kun tämä illan peli on tyytyväinen, Joensuun peli ei. No kyllä tää oli iso harppaus siihen, että... Mutta tuota, tää oli hyvä peli kyllä koko joukkueen. Jos antaa yhden juoksen ja sekin harhaan heitävä, niin pakkohan siihen on tyytyväinen ollut. Joo, ja omaan pelin varsin ole tyytyväinen. Kyllä siihenkin. Hyvä. Lehdistö, olkaa hyvä. Onko jäänyt jotakin? Onko tuomareiden suhteen jotakin?